Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. Me Laasaan on saatu vähintään piste tänään, mutta toppaa lähemmäksi ei päästy. Että, mutta aika miltä pahalta tuntuu tällä hetkellä. Niin siellä oli tolppa ja Radukovin kädetkin oli välillä välistä. Kyllä vastustajan maalivahti oli hyvä. Joo, kyllä ihan pelasi peskari hyvän matsin vielä klubilla. Että ei vaan päästy ohittamaan tänne. Miten se pelisuunnitelma tänään, miten se onnistui? Mun mielestä ihan jees, että saatiin aika paljon klubin mun mielestä niin kuin vahvuuksia pois, että ei päästetty niitä pelaa hirveästi meidän muodon sisään, niin joutui pyörittämään palloa aika paljon niin kuin muodon ulkopuolella ja ei mun mielestä päässyt hirveästi paikoille siinä, muuten kuin tietysti toi maali, että se oli tosi harmillinen, että muuten mun mielestä ihan niin, kerrotko siitä ratkaisumaalista, miten se tuli sieltä topparin puolustajan välistä jotenkin? Päästiin sisään. Joo, siinä tosiaan liian helposti vaan meikäläinen siinä ensin hävii. Tai vaan voita 1-1 siinä ja pääsee tökkään vähän sen ja sitten ripari siitä maalin eteen ja ei pysytä voittamaan siinä palloa ja päästään painamaan tai HJK pystyy laittamaan sen maalin siitä. Että tosi harmillinen, ei tommosia saisi tulla. Miten se loppukauden tavoite sitten, minkälaisia ajatuksia loppukaudesta? No ei tässä muuta kuin nostetaan pää ylös taas, että meillä on edelleen loistavat saumat mitallille ja eikä mikään ole sen suhteen muuttunut. Että kyllä mä uskon, että tällä asenteella mikä meillä tänään oli ja kun tuossa seuraamatsi koittaa, niin otetaan taas 3 pistettä ja päästään palaan sille tielle, millä oltiin. Niin, kiitos Juho. Ota vielä hetki. Annetaan tänne ensinnäkin onnittelut klubille voitosta ja Nikolai Alho tässä vieressä nyt analysoi peliä. Teillä on ollut erilaisia pelejä, erilaisia vastuksia tässä kuukauden sisään. Millainen vastuskutsu oli tänään? Kiitos ensinnäkin. Ja samanlainen kuin aina, että tosi vaikea. Et ei ollut varmaan, en muista, että olisi ikinä ollut helppoa matsi kutsia vastaan. Et, hyvä jengi. Hyvin laittoi tietysti vastaa siinä, kun koitettiin avata peliä. Ei ihan lähtenyt tänään, ei ihan saatu luotu niitä tai päästy avaasta peliin ihan kuin oltaisiin haluttu. Tiedettiin, mitä KuPS hakee niitä vastahyökkäyksiä. Niitäkin tuli, mutta aikamoista taistelua. Niin, miten sinä tuntui, että nämä ongelmat tuli ensimmäisellä puolella? Mitä muutitte toiselle puolelle? Saitte ehkä pallohallintaa pikkusen ennen. Vähän pallohallintaa enemmän ja sitten koitettiin ehkä vähän enemmän hakea laitojen kautta. Hieman liikaa menetyksiä keskialueella, josta sitten tietenkin KuPS on tosi hyvä vastahyökkäysjoukkue, niin niitä koitettiin vähentää. Niin, miten tästä eteenpäin, mitä parannusaiheita nyt näyttää tämän pelin jälkeen? Tässä on kuukautinen pitkästä aikaa voitto, tietenkin siitä pitää nauttia, mutta aina parannettavaa. Mitä sä näkisit parannettavaa? Joo, totta kai, että aina on parannettavaa, että niin kuin sanoin, niin ehkä tänään ei ollut se päivä, mutta tänään selvittiin sille, että tehtiin se maali ja sitten taisteltiin hyvin loppuun asti. Mutta kyllä totta kai meidän pitäisi pyrkiä enemmän vaan luoda niitä maalintekopaikkoja. Miten sitä nyt mestaruuteen tietenkin tähdätään loppukauden tavoite? Mikä teillä on loppukauden tavoite? Selkeä mestaruus. No, loppukauden tavoite on voittaa jokainen peli. Kiitos. Onko pelaajille kysymyksiä lehdistä? Kiitos, hyvä jatko. Kiitos. Niin, Mika Lehto Suovila, onnittelut voitosta. Mitä lisättävää tuohon Nikolai Alhon kommentteihin? Tietenkin tyytyväinen voitosta, mutta ei ehkä nyt niin helppo voitto tämäkään ollut. Ei, joo, hyvää iltaa vaan kaikille. Ei missään nimessä. Me oltiin aika vaisuja hyökkäyspelissä tänään. Tietysti siitä KuPSille kiitos. He olivat taas hyviä siinä hetkessä puolustamaan, mutta ei me siitä saatu käyntiin oikeastaan peli missään vaiheessa niin kuin hyvin. Tehtiin kuitenkin tarvittavat. Meillä oli hyvä asenne puolustamiseen ja puolustettiin tarpeeksi paljon ja
ja tarpeeksi laadukkaasti, että kyllä ne hyvät maalipaikat sitten oli loppupeleissä kohtuu vähissä ja KuPSilla ja kestettiin jotkut semmoista erikoistilanne mylläkät, mitä tuossa ekalla puolella tuli ja toka puolella hetkittäin. Kyllähän se näkyy, että muutama peli ollaan menty voitotta meidän pallollisessa pelaamisessa, itseluottamuksessa ja mikä korjaantuu tässä varmasti muutaman pelin sisällä ja en mä siitä huolestunut. Näissä hetkissä niin aina tärkeintä on saada se puolustusasenne ja puolustus tekeminen hyvää happea ja se oli Kemi vastaan viikko sitten erittäin hyvässä hapessa ja nyt tietysti ihan eri luokan vastustaja, mutta oltiin siinä sanotaan nyt tarpeeksi hyviä. Ja tästä on mun mielestä kuitenkin hyvä lähteä eteenpäin ja joku viisas on joskus sanonut, että hyvä joukkueen merkki on se, että vähän vaisumalla pelilläkin haetaan 3 pistettä ja näin tapahtui tänään. Miten tuosta pelistä vielä sen verran toinen puoli, minkälaisia taktisia muutoksia tai mitä muutoksia klubi teki puoliajalla? Saitte pallohallintaa. Joo, painotettiin sitä, mitä Niko tuossa jo sanoikin, että edetään enemmän laitoja kautta kuin keskeltä, keskisektoreilta ja meillä on helpompi prästä pallo pois myös sieltä pallomenetyksen jälkeisellä laitasektoreilla ja pikkasen vähän puhuttiin siitä, että tiettyjen pelaajien niin kuin, millä korkeudella ne on pelissä, jotta me saadaan vähän sitä kautta myöskin vastustajan pelaajille ongelmia sijoittumisessa ja ehkä siinä oli pientä edistystä siihen ekaan puoliakaan, mutta ehkä nyt ei sille oleellisesti. Mun mielestä, niin kuin sanoin, kyllä meidän hyökkäyspelaaminen oli vaisua tänään läpi ottelun. Luotiin kuitenkin muutamiakin hyviä paikkoja. Jo ensimmäisellä puoliajalla meillä oli 1-2 hyvää maalipaikkaa ja tokalla 1-2. Vähissä ne oli kaikilla. Tasainen pelihän toi oli täys. Tämä oli niin kuin sinänsä hyvä arvokas voitto. Pelaajatilanteesta sen verran Pirinen tuli kentälle, onko hän jo mitenkään hyvässä pelikunnossa, pystyykö 90 pitämään? Tuolla se taitaa taustalla juosta jotain spurtteja. Viikko seuraavaan peliin, 9 minuuttia voi olla liikaa, mutta varmasti alkaa olemaan niin kuin avauksen kunnossa jo viikon päästä. Meillä on ihan hyvä tilanne pelaajan suhteen, että ei ole pelikieltoja ensi peliin ja tämä ryhmä, mikä oli tänään kasassa, niin jatkaa. Ja siellä on Ville Jalosta tulossa kohta takas. Hänellä on hyvin pieniä ongelmia, mutta onko se ensi peli vai sitten tauon jälkeen, niin se nähdään. Ja meillä on tarpeeksi pelaajia loppukauteen kyllä. Puhut tuosta mentaalipuolesta. Miten valmentaja pitää omasta mentaalipuolesta huolta, kun jaksaa kauden suht raskaan kauden läpi? Miten mentaalipuoli jaksaa, mikä on lekko sulla? Joo, haetaan näistä vaikeista vieraskohteista, niin 3 pistettä, niin jaksaa hyvin. Hyvä, kiitos. Sitten otetaan Jani päästetään ääneen. Se ei vaan nyt tänään ihan riittänyt. Hyvää peliä, mutta ihan riittää. Joo. Tosi pettynyt tuossa pelaajan puolesta. Pelaajat teki ison työn. Meillä oli hyvä taistelu. Tasainen peli, niin kuin Vana sanoi. Ja HJK oli tuon karvan verran parempi tänään ja aina voi jossitella, mutta jossittelut ehkä sikseen, että pitää kunnioittaa tulosta ja HJK ansaitsi tuon voittoon. Pelin ilme oli hyvä ja pelaajat ilmeisesti noudatti taktiikkaa tänään aika tarkasti. Joo, kyllä pelisuunnitelma toimi ja ei me ehkä niin hyvin, ehkä tuossa toisella puolella kun peli aukesi, niin päästiin enemmän vastahyökkäyksiin kuin siinä ekalla jaksolla, mutta ihan hyvä ja hyvä energia oli meidän pelaajilla ja jaksettiin hyvin painaa loppuun asti ja ei sitten vaan ihan pomppu. Niin, onko kysymyksiä lehdistöllä? Tietenkin yhden kysymyksen voisi vielä ottaa. Molemmat otti joukkueiden maalintekijä Kuninkaat tällä hetkellä pois. Onko tähän joku erityinen syy? Tuotiin lisää jalkoja kentälle, ei sen kummempaa. Mitenkäs Klaus? Kuitenkin maali tänään. Kyllä, ja sitten Mäki tuli tilalle, Chris Santos, joka on ollut hyvä siskus viime peleissä, koko ajan parantanut otteitaan meille tulonsa jälkeen, ja hän ilman muuta ansaitsee myös minuutin.
Sieltä oli kysymys. Ja Lehto sulta kysyi sitä, että kaikki tietää, mitä tässä Mosaamassa tapahtunut viimattaikana, että hän pääsi 90 euroksi kentälle. Mikä on hänen tilanteensa nyt joukkueessa ja minkälaisia keskusteluita olette hänen kanssaan käynyt? Sanoit, että kaikki tietää, mitä on tapahtunut. Niinköhän? Ei taida tietää. Totta kai siinä oli syynsä, miksi Mosa ei ollut viikko sitten pelissä Kemiä vastaan mukana, mutta se asia on käsitelty tietysti joukkueen ja seuran sisällä ja saatiin siihen mielestäni aika hyvä lopputulos. Eli Mosa oli tänään jo taas kentällä. Siinä kaikki tänä iltana. Jo. Vanhanta olisi kysynyt Akseli Pelvaksi tilanteesta. Mikä se on? Akseli satutti. Olisiko siitä nyt sitten 2 vai 3 kuukautta sitten erittäin vakavasti polvensa ja toipumisennuste menee jonnekin talvelle, että ensi kautta kohti, mutta ennuste on hyvä, sanotaan näin, vaikka se vie sen reilun puoli vuotta. Niin, kiitos, päätetään tähän ja hyvää syksyn jatkoa kaikille. Kiitos. Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.